Aloitellaan nyt sitten. Mä puhun mikki ihan sen takia, kun tämä menee tuohon striimiin, niin tulee ainakin niin kuin tämä intro sitten tiedoksi niille, jotka jossakin tätä seuraavat. Ja he voivat sitten tehdä itse ryhmätyötä ja lähettää sähköpostilla esimerkiksi omia ajatuksia. Mutta tässä on nyt, niin kuin Johanna tuossa selitti, että tätä Palomaa tullaan näitä hyviä käytäntöjä ja toimintamalleja niin keräämään kolmessa ryhmässä, jossa on niin kuin sote-ulkopuoliset ja sitten on sote-perus ja sote-erikois. Ja me ollaan nyt sote-perusryhmässä. Ja meillä on näitä kysymyksiä, mitä tuossa Johannakin jo esitteli. Eli se, että puuttuuko joku oleellinen toimija tästä näistä toimijoista. Ja sitten on toinen kysymys on, että mitä on hyvää tällä hetkellä näiden turvapaikanhakijoiden tai pakolaisten mielenterveyttä tai vastaavista olosuhteissa olevien edistävissä palvelujärjestelmässä. Ja mitä hyviä käytäntöjä teillä on olemassa. Ja sitten toisaalta, että mitkä on ne haasteet ja mitä tulisi kehittää. Et tässä on niinku, puuttuuko joku, sitten on toinen kysymys, mitä hyvää on olemassa. Ja sitten kolmas on mikä on ongelmana ja miten tulisi kehittää. Ja meillä oli tässä vähän ajatuksena niin, että jos jakauduttaisiin elämänkaaren mukaisiin ryhmiin, että olisi niinku lapset, nuoret, aikuiset. Sitten me voidaan, tuleeko jollekin joku muu ryhmä mieleen? Ehkä tulee vähän isot ryhmät näin. Mulla oli lapset, nuoret, aikuiset. Mutta sitten saa valita, että miettii erityisesti, koska siinä on helposti niin kuin käy, niin mä oon nyt itse lastenpsykiatri, niin sit kyllä se vaan niin, että pikkulapset esimerkiksi unohtuu aika usein. Et siksi mä ainakin tykkäisin, että olisi niin kuin ihan lapset, niin kuin mitä tuossa Kristianinkin esityksessä oli aamupäivällä, että mielenterveysongelmista suurin osa alkaen, tai puolet alkaen ne 14 ikävuotta. Että usein niin kuin me unohdetaan ne, millä se mielenterveys on kaikista herkimmissä vaiheissa. Tuleeko jollekin joku muu luonnollinen ryhmä mieleen, mitä olisi hyvä käsitellä? Vanhukset, onko? Ehkä. Mutta jakaudutaan sitten ryhmiin vaikka niin, että tonne menisi lapset, nuoret ja sitten niin aikuiset. Ja voitte siirrellä vähän tuoleja, että ikäihmiset myös. Erilaiset tarpeet. Tehdään sen niin, että lapset täällä, nuoret tonne nurkkaan, aikuiset tuolla ja ikäihmiset tänne. Siellä varmaan tulee eniten, niin. Pitääkö siellä päästä kahteen? No mä vähän mietin, että olisiko ollut... Niin, sit se voisi. Katsotaan, miten se tulee. Miten menee. Joo. Tässä tonne tuli lapsia, tälle tulee aika paljon. Niin. Toi on ihan järki. Satu! Jos ei ole ikäihmisiä, niin pitäisikö aikuiset jakaa kahteen ryhmään? Vai tuleeko ikäihmisiin kukaan? Joku kaveri. Hyvä, että on kahden, se on varmaan tehokas ryhmä. No jos te ikäihmiset menette vaikka tähän ja sitten tehdään aikuiset kahteen ryhmään. Tehdään vielä uusi muodostelma. Tehdään ikäihmiset tähän. Joo. Otetaan. Joo, tässä on tää vähän tämmönen liikunnallinen tuolileikki. Olisiko mun pitänyt mennä sinne? Ei. Kukaan ikäihmisiä vaan. Hyvä. M-
miettii, että istuttekohan te, jaetaan aikuiset vielä puoliksi ja tehdään niin, että joka toinen menee tonne, niin sitten mä rikon teidän tämmöiset kaverisuhteet tässä, jos te olette pareita. No te voitte pysyä samassa, mutta no oon mä vähän, ette te ehkä ollut kavereita, te vaan näytätte juttelevan kaikki vieruskavereiden kanssa. Niin mennään, ette ole. Okei, no sitten jos te olette juuri luonut tämmöisen niinku suhteen, niin ehkä ei rikota sitä. Mennään niinku niin, että suurin piirtein tästä niin menee tonne nurkkaan aikuiset ja te voitte, ei ole lapset, nuoret, aikuiset ja tuossa on ikäihmiset. Tämä oli ikäihmiset. Te voitte vähän sulkeutua, ettei vaan päästä ketään sinne joukkoon. Tämä on ihan hyvä juttu. No niin, nyt näyttää jo. Tuo vielä. Tuo vielä. Tässä on ikäihmiset. Aikuiset on kahdessa ryhmässä. Ja tässä on reilu puoli tuntia aikaa keskustella näistä kysymyksistä, jotka on tuolla slaidilla, mutta mä annan teille myös apupaperit, johon te voitte kirjata. Ja sitten tuossa varttia yli kaksi, niin jokainen ryhmä voi esitellä oman tuotoksensa ja sitten tehdä, tähän voi tehdä niin kuin muistiinpanoja, tätä voi käyttää tätä paperilappua niin kuin vähän apupaperina, jos haluaa tehdä muistiinpanoja. Mutta sitten vartti yli kaksi purettaisiin nämä niin, että olette sitä ennen kirjoittanut pääpointsit tuohon flappitaululle, joka on seinällä. Ja sitten on jokaisella ryhmällä 5 minuuttia aikaa kertoa, vajaa 5 minuuttia. Teillä olisi semmoinen niin kuin noin puoli tuntia aikaa keskustella vapaasti ja sitten koota se yhdelle tai kahdelle fläppitaululle teidän koontinne ja sitten lopuksi käydään ne tässä läpi. Ja me ei pureta tätä ton ison porukan kanssa. Ja ei ole mitenkään hirveän tärkeää, että jokaisen asiaan keksii jotakin. Nämä on vähän tämmöisiä apukysymyksiä, että jos tuntuu, että joku asia niin kun lähtee ja siitä tulee jotain niin kun hirveän hyvää keskustelua, niin sitten voi keskittyä siihen, tämä on meille niin kuin tässä Palomassa avuksi ja tämä on niin kuin teidän ääni, että jos teillä on johonkin erityisesti annettavaa, niin voitte keskittyä siihen. Että ei ole semmoista, että on pakko ehtiä, ei ole mikään koetilaisuus, että kaikkiin kysymyksiin on pakko ehtiä hyvin vastaamaan. On. Joo. Haluatteko te kysyä jotakin tästä vähän sekavasta alusta, kun saatte kantaa tuolla ja nurkasta toiseen. Ja etäyhteyden päässä voivat tehdä itse nämä tehtävät ja lähettää sähköpostilla. Ihan perinteisen keskustelun, me ei tehty mitään learning cafeta eikä mitään postit-lappu brainstormingia, kun ajateltiin, että kokeillaan ihan miten keskusteluja. Puoli tuntia näistä aiheista keskustelua. Sitten mä voin vaikka sanoa puolen tunnin päästä, että kirjaatte keskeiset flapille ja sitten on vartti purkua. Tylsää nyt vähän keskeyttää tätä vilkasta puheen sorinaa, mutta nyt olisi ihan 6 minuutin päästä alettaisiin purkamaan näitä, että jos te voisitte laittaa näille fläpeille niin ihan ydinkohdat. Eli aikuiset ekaryhmä, aikuiset tokaryhmä, nuoret tonne, ikäihmiset tuohon keskelle ja lapset tänne kirjoittaisi joitakin ranskalaisia viivoja ydinkohdista. Ja voitte laittaa ihan mihin kysymykseen vastaat 2A tai 2B, 3A, 3B tai näin. Millä kirjoitetaan? Meillä pitäisi olla täällä. Missä on meidän tussit nyt? Ne on jaettu jonnekin. Se on ylimääräinen.
Tussia. Ei näy olevan ylimääräistä. Mistäs me löydetään? Voitko hakea toisista ryhmistä? On jäänyt vähän kesken, niin aloitetaan kuitenkin niin, että puhutte sitten, joku voi vaikka sit kirjoittaa, kun toinen kertoo teidän ryhmästä tai sitten ihan miten vaan, mutta et vähän kerrotte teidän ajatuksista. Ja tehtäisikö semmoinen vaikkapa epätavallinen järjestys, että kun tämä ikäihmiset on jäänyt aika vähälle huomiolle, niin mennään ikäihmiset ja sitten lapset. Ja okei. No tämä on kirjoittanut. Onko teille kirjoittanut kaiken? Kuka teistä niin kertoo meille muille? Ja sen takia mikkiin, että etäyhteyden päässä olevat kuulee. Okei, saankohan mä nyt selvää omasta käsialastani. Mikä... mä oon Laura Algren, psykiatrian sairaanhoitaja SPR:llä Eivitskuukissa vastaanottokeskuksessa. Meillä oli ekana tuossa, no toi mikä tulikin, että päihdepalvelut puuttu. Sitten oli, että kakkoskys, mitä hyvää on, niin turvapaikanhakijoiden kohdalla ei ole mitään hyvää. Ne ei pääse minkään palveluiden piiriin, ei keksitty yhtään mitään hyvää. Sitten on jossain kunnissa neuvolapalvelut toimii ihan erinomaisesti, toisessa ei, siinä on aikamoista eriarvoisuutta. Ja sitten oli... mielenterveyspuolelta kuntalaisina, että jossain otetaan, kun he saa sen kuntalaistatuksen, niin otetaan hirveän hyvin asiakkaaksi samalla lailla kuin muutkin kuntalaiset. Ja sitten oli tästä tietojärjestelmistä. Oliko se nyt ongelma vai? Se oli oikeastaan ongelma. Mä mietin, että se taitaa olla vähän väärässä kohdassa. Sitten oli kolmos kohdassa. Jossain kunnissa tai paikoissa tämä konsultoiva psykiatri toimii hirveän hyvin. Sitten VOKEissa muun muassa on hyvä, että siinä on yleensä se oma hoitaja, joka on koko ajan sama, terveydenhoitaja, sairaanhoitaja, monesti oma lääkäri. Sitten on vähän tämän tiedonsiirron kanssa, siitä keskusteltiin, että miten sitä voi helpottaa ja muuta. Ja sitten, että olisi hyvä käytäntö, että kaikissa kunnissa olisi samanlailla se terveystarkastus kaikille kuntaan tuleville pakolaisille. Ja mitä toivottiin, on lisää koulutusta. Tähän päätettiin myös tätä asenteen muutosta sitten, että nämä samalla otettaisiin huomioon nämä turvapaikanhakijat ja pakolaiset. Ja ehkä myös sitten olisi voinut mainita, että paperittomat on se iso haavoittuvaisimmassa asemassa oleva, jota ei oikeastaan hirveästi huomioitu missään. Mihin tämä psykiatri konsultoi? Ajattelin niitä perusterveyden... Siis kun joissa isoissa kaupungeissa on perusterveydenhuollossa omat psykiatrit, joita terveyskeskukset ja psykiatriset sairaanhoitajat pystyy konsultoimaan, tietää ainakin Helsinki, Turku ja Tampere on semmoisia, joissa on, niin joissain se tuntuu. Että jos lastenneuvolassa, teillä oli aikuiset, anteeksi. Niin, joo. Jo. Jos jollain aikuisen ongelmaa vaikkapa, että hän tulee perusterveydenhuollon johonkin, niin sitten se lääkäri voi esimerkiksi konsultoida tai hoitaja voi konsultoida psykiatriin. Näin se käsittääkseni toimii. Joskus he tapaakin, jos on tarpeen, mutta enemmän on niin kuin tukena sille, esimerkiksi psykiatrisille sairaanhoitajille. Joo, okei. Kiitoksia. Mennään sitten, kuka olisi, haluatko joku vapaaehtoisesti olla, onko te lapsenmieliset valmiina kertomaan? Vai? Joo, mä olen Sami Rekkonen, sairaanhoitaja Karhusaaren ryhmäkodista tuosta Itä-Helsingin takaa. Ja meillä on siellä, siinä yksikössä on noin 20 tai oli 20 afgaanipoikaa, että nyt on vähemmän sitten, että he saa kuntapaikkoja. Ja Helsinki on luvannut kaikille alaikäisille nuorille niin kuntapaikan. Ja ehkä siitä niin kuin lähtökohdasta mietin ja mietittiin, niin lähinnä toi niin nousi tuossa ykköskysymyksenä toi, että onko nämä yksin maahan tulleet alaikäiset vähän niin kuin väliinputoajia, koska Helsingissä he ei tavallaan kuulu niin kuin noihin perheneuvolojen piiriin. Tietenkin Aavasta ostetaan näitä psykiatrisia palveluja, mutta että niin kuin perusterveydenhuollossa niin se on sitten erikoissairaanhoito ja sinne vaaditaan lähete ja sinne on tunnetusti pitkät jonot niin kuin kaikkien kohdalla. Että tavallaan niin kuin ehkä ja sitten
Helsingissä terveysasemilla on esimerkiksi psykiatrinen sairaanhoitaja, niin ne palvelut on vaan aikuisille. Että tavallaan niin kuin ehkä terveysasemilla niin voisi olla ehkä lisätä sitä tietämystä ja sitten mahdollisuutta kohdata myös niin kuin alaikäisiä nuoria. Toki sitten lääkärin vastaanotolta saa lähetteen, mutta että välttämättä ei sitten semmoista keskustelukontaktia pidempään. Et, toki sitten on kouluterveydenhuolto ja oppilashuolto mahdollisuus. Oliko meidän ryhmässä jotain muuta tähän ykköskysymykseen? Ja toki sitten Helsingissähän on niinku tämä Helsingin kaupungin toimintana on tämä niinku nuorisoasema ja sitten on sitten HUS-HYKS-toiminta, on nämä TAKPOLit. Mutta se on sitten niinku erikoissairaanhoitoa. No sitten nämä niinku hyvää palvelujärjestelmässä, niin ainakin tämä teoreettinen oikeus lapsilla on samoihin palveluihin kuin kuntalaisella. Mutta näissä on ilmeisesti ollut paljon vaihtelua riippuen sit kunnasta ja kaupungista. Mutta että varmaan nämä sitten hakee, niin kuin nämä tulee yhtäläiset sitten ohjeet ja sitten sit niitä ohjeita ja lakia noudatetaan toivottavasti jatkossa paremmin Suomessa. Mun kokemus on, että päivystyssektori toimii hyvin. Että on sitten asiakkaana turvapaikanhakija tai kantasuomalainen. Hyviä käytäntöjä, niin Janakkalasta oli hyvä esimerkki tällainen maahanmuuttopalveluista, että on järjestetty ilmeisen hyvin. Joo, mä oon terveydenhoitaja Päivi Korhonen ja tuun tuolta Puuhamaan kupeesta, eli sopii tähän lasten teemaan, niin meillä Janakkalassa on otettu kiintiöpakolaisia vastaan vuodesta 2010, ja tietysti kun kiintiöpakolaiset tulee leireiltä, jossa lapset on elänyt perheidensä kanssa koko ikänsä, eli on ihan eri asia kuin tulla jostain sodan jaloista, niin siinä mielessä tunnen itteni kauhean pieneksi tässä, kun kuuntelen näitä Tampereen ja Hesan asioita, minkälaisia ihmisiä olette tänne vastaanottanut. Seuraavat pakolaiset, ketä meille tulee, niin on sitten syyrialaisia, että nyt totutellaan vähän semmoiseen erilaiseen menoon sitten varmaan heidän kanssaan. Mutta meillä on tämmöinen teematapaamiset on ollut ihan alusta pitäen, eli se tarkoittaa sitä, että me kasataan aina ryhmä. Meillä on pieni ryhmä eritrealaisia nuoria miehiä, heillä oli omat teematapaamiset, sitten on kongolaisia perheitä. Tällä hetkellä on noin 100 kongolaisen ihmisen ryhmittymä meillä tuolla Turengissa. Ja teematapaamiset on voittanut muun muassa semmoisen viime vuonna semmoisen kolmannen palkinnon ihan Suomen semmoisessa yhdessä kilpailussa. Että tämmöisiä hyviä käytänteitä. Eli otetaan erilaisia asioita, niin kun, jos me tavataan 5-7 kertaa, niin siellä voi olla esimerkiksi niin, että on kongolaisia perheitä, vaikka 5 perhettä lapsineen, ja sitten me puhutaan jollain kerralla esimerkiksi itsehoidosta, että kun lapsi sairastuu, niin mitä sitten tehdään, että kun tulee kuumetta, niin ei tarvitse heti rynnätä sinne terveysasemalle etsimään, missä Päivi on, ja äkkiä lääkärille, vaan mitä tehdään ja opetetaan lapset laittamaan laastaria ja niin edelleen. Ja sitten he muun muassa tekee yhdessä perheet sellaisen kassin. Toimintaterapeutti on siinä mukana, että siellä on sellaiset vaaleet kangaskassit ja ne perheet painaa kangasväreillä omat kädenkuvat siihen ja sitten ne sinne kassiin kerää kaikenlaisia omia juttuja, mitä lapset on tehnyt, muistiinpanoja, sitten kun osaavat jo omalla kielellään vähän kirjoittaa ja niin edelleen. Ja pidetään niitä teematapaamisia vuosittain, aina järjestetään uusille ja sitten jo vähän aikaa olleille. Ja ollaan huomattu, että ne on
paljon hedelmällisempiä kuin se, että me tavataan ihan aina vain yksi perhe ja heille jotain asioita selvitetään ja ryhmäytymistä ja lapset tutustuu toisiinsa ja niin edelleen. Siitä olisi paljon kerrottavaa, mutta en mä enempää nyt vie aikaa. Mutta. Kiitos, positiivinen esimerkki. Ja jatketaan vaan, koska ihmisillä alkaa varmaan tekemään mieli kahvia, niin mennään sitten jo seuraavaan. Eli nyt ikäihmiset. Joo, mä oon Viitasen Outia Hämeenlinnan kaupungilta, maahanmuuttajien psykiatrinen sairaanhoitaja. Ja me tosiaan pohdittiin asiaa vähän sieltä iäkkäämpien ihmisten näkökulmasta, ehkä enemmän sitten tuolla haastekohdassa tuli esiin niitä, mitkä vois liittyä sinne vanhempiin ihmisiin, mutta mitä hyvää me löydettiin tämänhetkisestä palvelujärjestelmästä, niin ajateltiin, että meillä oli myös kahden eri VOKin edustus tässä, niin tämmöiset moniammatilliset työryhmät ainakin toimii sitten sekä Tampereella että Heinolassa. No mä ajattelin, että meidän Renkoulu. Eli keskustelua ohjaajien ja sairaanhoitajien ja lääkärien välillä sitten syntyy. Ja se myös niin kuin auttaa siihen, että on mahdollisuus tämmöiseen varhaiseen puuttumiseen. Se yhteinen keskustelu edistää sitten sitä. Ja teillä oli molemmilla mahdollisuus käyttää sitten näitä erityisosaajia, eli fysioterapia ja oliko muita mielenterveyspalveluita? Tuleeko mieleen? Ainakaan kirjoitettu sitä tähän. Ja sitten hyviä asioita on ammattilaisten työkokemus, eli on pitkään tehty töitä maahanmuuttajien kanssa ja syntyy semmoista erityisosaamista ja on semmoinen selkeä kiinnostus ja halu tehdä sitä työtä. Ja hyvää myös toimintojen kokoaikainen, että toiminnot kehittyy ja palveluita tulee lisää. Ja verkostoitumista tapahtuu niin kuin tänään ja eilen. Ne on hyviä asioita. Ihmiset tutustuu toisiinsa ja saa vertaistukea ja kuulla uusia asioita ja oppia uutta. Ja sitten hyvää on myös ainakin Hämeenlinnassa ennaltaehkäisevää ja jalkautuvaa työtä pystyn tekemään ja olemaan mukana järjestöjen toiminnassa sekä sitten oppilaitokseen suomen kielen opetusryhmissä käydä kertomassa. Ja sitten niitä tukijuttuja myös, niin Suomen mielenterveysseura ja VOKien lääkäripalvelut ja kotoutumispalvelut, että on omat sosiaalityöntekijät, omat ohjaajat, jotka kulkee siinä rinnalla sitten useamman vuoden ja järjestetään siirtopalavereita, johon sitten tulee mukaan aikuissosiaalityöntekijä ja se on semmoista niin kuin järjestelmällistä se siirtyminen palvelusta toiseen. Ja hyviä käytäntöjä, vapaaehtoistyö, seurakuntien työ, muun muassa Tampereella Kaupissa on vapaaehtoisten pitämä voimavaravalmennusryhmä. Ja sitten hoitosuhteet syntyy pitkissä odotusajoissa vastaanottokeskuksessa syntyy hoitosuhteita ja sitä myöten sitä luottamusta suomalaisiin ihmisiin. Ja sitten sitä matalan kynnyksen keskustelua eri toimijoiden välillä vastaanottokeskuksissa sekä sitten tietysti kunnassa ainakin pystytään keskustelemaan siellä sosiaalityöntekijöiden kanssa sitten asiakkaiden asioista. Ja mitä haasteita? No niin, aika loppuu. Joo. Elikkä haasteita oli ne suomalaisten terveydenhuoltokäytäntöjen ymmärtäminen ja erot siihen kotimaahan ja sitten ne terveyssairaskäsitysten käsitykset ja kulttuurierot
sit ikäihmisen erilainen toimintakyky verrattuna sitten sinne nuoreen aikuiseen. Somatisointi sekä sitten ne oikeat somaattiset oireet ja vaivat, mitkä on niitä iän tuomia. Se sitoutuminen hoitoon ja pitkät henkilöhistoriat. On aloitettu aikaisemmassa elämässä, aikaisemmin kuin suomalainen ihminen, mennään naimisiin aikaisemmin, tehdään lapsia aikaisemmin, eli keho vanhenee aikaisemmin tai voi olla vanhempi jo aikaisemmin kuin vaikka suomalaisella ihmisellä. Ja sitten ne kotoutumisen tietynlaiset vaatimukset verrattuna siihen toimintakykyyn ja epätasa-arvoiset palvelut siinä mielessä, että kielitaitoa on heikommin. Ja sitten niitä palveluita on ehkä vähän riittämättömästi, vaikka palvelua on, niin se ei riitä. Ja kehittämiskohteita olisi sitten informaatio ja verkostoitumista VOKkien välillä. Ja sillain. Joo. Meillä oli nuoret ja meillä oli vastaanottopuolelta porukkaa ja sitten sekä kunnan puolelta tässä meidän ryhmässä työntekijöitä. Itse tuun Järvenpäästä maahanmuuttaja terveydenhoitaja, sitä ennen oli vastaanottokeskuksessa töissä, että mun molemmat puolet. Niin lyhyesti. Nuorilla tätä ajateltiin, että noi vapaaehtoiset tuolta listasta, koska on ainakin olemassa vapaaehtoislääkäreitä ja vapaaehtoispsykologeja, jotka tekee sitä työtä tuolla vastaanottopuolella varsinkin. Sitten noita hyvää, mitä tuolla on tuolla palveluissa, niin alaikäisillä turvapaikanhakijoilla on samat oikeudet niihin kuntapalveluihin kuin noilla muillakin suomalaisilla ja alaikäisillä, että se on hyvä juttu. Ja ja kuntapaikoilla olevilla nuorilla alle 18-vuotiailla on paremmin saatavilla olevat niin kuin esimerkiksi mielenterveyspalvelut kuin ehkä yli 18-vuotiailla, niin ainakin se saatavuus matalan kynnyksen palveluihin on parempi ja se on hyvä. Sitten mä hyppäänkin tuohon 2B:hen. Millaisia käytäntöjä on tai tiedetään olevan? No sitä kiinnostusta ja innostusta niin kuin viedään sinne kunnan toimijoille. Kukin meissä omissa laareissaan yritetään levittää sitä sinne tästä työstä. Sitten verkostoitumisen lisääminen, otetaan yhteyttä ja soitellaan, tehdäänkö yhteistyötä ja mietitään, että kuka osaa ja mitä sitä hyödynnetään. Sitten on olemassa jo materiaaleja, paljon on videoita, muun muassa mielenterveystaloja. Sieltä ne on hyviä juttuja, niitä voi käyttää siellä työssä. Ja sitten vapaaehtoista on tosi tärkeää, että ne tukee sitä mielenterveyttä siinä, mihin ei ehkä sitten ammattilaisiin riitä resurssit joissakin kohtaa semmoista arkisempaa toimintaa. Sitten kolmonen, keskeisiä haasteita. Mä en tiedä, näkyykö tuot mitään, mä siirryn pois. Osassa kunnissa ei saa niitä perusterveydenhuollon palveluita näille nuorille, kouluterveydenhuolto, opiskeluterveydenhuolto, ja vaihtelut on suuret, toisissa saa, toisissa ei saa, ja se on huono juttu. Sitten kuntapaikalla olevat jälkihuollon nuoret, eli 18-21-vuotiaat, jotka kuuluvat siihen jälkihuoltoon, niin heillä sitten, kun tuossa oli hyvä se, että kuntapaikalla olevat alaikäiset, niillä on hyvät ne matalan kynnyksen palvelut ja löytyy sitä mielenterveyspalveluun, niin se aikamoinen putoaminen tapahtuu sitten siinä kohtaa, kun se onkin 18-vuotias nuori. Kunnan työntekijöillä ja näillä on tosi paljon epävarmuutta ja ehkä semmoista pelkoa kohdata maahanmuuttajia ja sitten se näkyy semmoisena, ei tänne niitä luukut kiinni, et ei hoideta ja se on semmoinen tosi inhottava juttu, on vaikea saada ehkä niitä palveluita järjestettyä senkin takia. Tulkkien laatu vaihtelee ja se vaikuttaa tuohon. Sitten 3B, miten me voitaisiin kehittää. No, materiaalia monelle kielelle, se helpottaisi hirveästi. Koulutusta tuonne peruspalveluihin, ihan sitä, että mitä on maahanmuuttaja, mitä tarkoittaa kulttuurisensitiivisyys ja mikä on trauma ja mitä tarkoittaa vakauttaminen, mitä se tarkoittaa, mitä voidaan tehdä. Ja niin kuin semmoinen, että se perustieto, että ei säikähdetä sitä maahanmuuttajaa tai sitä, että on sotakokemuksia tai trauma, niin saataisiin ehkä sitä yhteistyötä luistaa paremmin.
Ja sitten semmoinen, olisi tärkeää, että ne koulutettaisiin myös niitä esimiehiä, että ei pelkästään sitä, että siellä on välillä se torppaantuu siihen, että se on esimies taholla se, että ei tämä tänne kuulu ja ei liian haastavaa, ei me tehdä tällä asialla mitään. Niin, me ei tilata tulkia. Tämmöistä kiva. Maahanmuuttajia olisi hyvä palkata töihin. Jos meillä on maahanmuuttajia, jotka on ammattilaisia, niin ne on tavallaan sit siinä kokemusammattilaisina myöskin. Ne tuo sitä näkemystä ja tuo sitä monikulttuurisuutta niihin työyhteisöihin. Suomessa on paljon osaamista. Me ollaan tosi hyvin koulutettua kansaa, eli kaikki meidän ammattilaiset on käynyt hyvän koulutuksen, niin jotenkin toisi sitä varmuutta niille ammattilaisille, että luottakaa niihin teidän omiin kykyihin ja niin kuin, että kyllä te pärjäätte niillä taidoilla, mitkä teillä on, että se jotenkin sitä uskoa valellisi tuonne tekijöihin. Ja aina ei tarvita sitä kieltä, että läsnäolo ja elekieli ja yhdessä tekeminen saattaa olla tosi, tosi hyvä juttu. Kiitos. Kiitoksia. Kukas teistä ottaa? Oliko teillä? Joo. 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 Joo, eli puuttuvia toimijoita oli meidän tässä moneen osaan jakautuneessa ryhmässä, niin tuli esiin kotisairaanhoito ja kotipalvelut, sitten päihdepalvelut ja asumispalvelut ja sitten puheterapia ja sitten haluttiin terveydenhuollon puolelta toi ehkäisyneuvola ja sitten itse asiassa fysioterapiakin nostaa vielä erikseen, että päivä. Joo, varhaiskasvatus puuttuu täältä, joo, ja päiväkoti. Ja sitten vammaispalvelut ja kotoutumisen tukipalvelut. Elikkä ylipäänsä siis se kenttä, eli kun asiakas muuttaa vastaanottokeskusta kuntaan omaan kotiin, niin se tyhjän kodin syndrooma, mitä tukea siinä kohtaa tarvii, niin kaikkiaan se tukipalvelut, mitä siinä kentässä tarvii, niin ne puuttu sieltä kokonaan. Joo, sitten mitä hyvää on tällä hetkellä mielenterveyttä edistävässä palvelujärjestelmässä, niin lähinnä, nyt mä vastaan ensin kunnan osalta, eli järjestöyhteistyö ja sitten tukihenkilötoiminta ja matalan kynnyksen palvelut toimii ainakin Hämeenlinnassa tällä hetkellä. Ja eli hetkinen, mun pitää vähän palata näihin meidän ajatuksiin tässä kohtaa. Eli mitä hyvää, me lähdettiin ihan siitä, että loppujen lopuksi hyvää on se, että on olemassa laki siinä takana, että mitä pitäisi olla, ja myöskin sen kotouttamisen kannalta, että se on ajateltu lakitasolla, koska se niin kuin jos me jotain vaaditaan palveluita, niin silloin se pitäisi perustua siihen, että sieltä me kaivetaan se oikeus siihen palveluun. Käytännössä niin kuin Suomessa, siis me ei kirjoitettu sitä tähän, mutta Suomessa loppujen lopuksi, jos mietitään, niin kuin maailmanlaajuisesti on hyvällä tasolla moni asia, ja se tavallaan, vaikka on montaa, mistä voisi valittaa, niin tässä kohtaa voi myöskin kehua, että on asioita, jotka on hyvin sen kannalta, ja se niin kuin ihmisoikeudet ja sen niin kuin sitä kautta etsiä niitä keinoja, niin se on yksi. Mutta tämä oikeudet niihin välttämättömiin terveyspalveluihin ja mitä se tarkoittaa, niin se on semmoinen, mikä on hyvä asia sikäli, että on myöskin paikka, jossa se ei ole näin. Ja sen takia Suomessa se on lakiin kirjattu ihan kuitenkin aika laajasti ja myös se psyykkinen puoli on otettu siinä huomioon. Joo, sitten oli millaisia hyviä käytäntöjä on käytössä, niin kirjattiin ensinnäkin sujuva yhteistyössä sovittu palveluketju, jos on olemassa, niin se on erittäin hyvä asia, niin kuin jollakin paikkakunnilla ainakin on. Ja sitten jos työnjako on selkeä, niin se on myös hyvä käytäntö. Sitten katsottiin hyväksi toiminnalliset ryhmät ja menetelmät. Tähän kuuluu myös niin kuin esimerkiksi just fysioterapia varmaan toiminnallisuutena. Ja sitten kans mietittiin tuossa, että alkuvaiheessa fysioterapian järjestäminen traumatisoituneille, jotka oireilee somaattisesti, niin heille, jos järjestetään sitten sitä
tukea sinne, että he pääsevät tähän fysioterapiaan, että jos ei vaikka peruspalveluissa ole järjestää, niin sitten vaikka yksityiselle puolelle. Ja mielenterveyskysymysten kartoitus alkuvaiheessa kuntaan tullessa, niin ainakin Hämeenlinnan osalta, niin siinä on ollut niin kuin koettu, että siinä on niin kuin sekä sosiaalityön että terveydenhuollon osalta se on ihan ok, mutta sosiaalityön puolella on kanssa koettu tarvetta siihen, että osattaisiin tunnistaa näitä mielenterveyskysymyksiä. Ja viime vuoden aikana sitten on koulutettu ihmisiä tässä ja sitten me ollaan saatu vielä uutta resurssia niin kuin psykiatrisen puolen osaajiin, niin sitten käytännössä se kartoitus alkuvaiheessa on parantunut sitä myöten. Mutta kehitteillä edelleen, että miten vielä parantaa. Meidän kohdalla ehkä ei päästy ihan samalle tasolle miettiä näitä asioita, mutta lähinnä niin kuin mietittiin ihan tämmöisiä konkreettisia niin kuin sen alkuvaiheen, mitä hyviä asioita on. Okei, Suomessa on vastaanottoraha, no sitä on pienennetty, se on hyvä asia, että se edes on, koska ilman sitä on olisi asiat vielä hullummin. Sitten se, että on se työlupa, jos on turvapaikka hakuvaiheessa, niin on oikeus työssä käydä, työskennellä, se on hyvä asia, se tukee mielenterveyttä. Sitten on kolmannen sektorin palveluita kuitenkin aika paljon, aika laajasti. Ja sitten se, että Suomessa pyritään kuitenkin siihen, että monikulttuurisuustyötä ja sitä tietoisuutta kantaväestössä, niin yritetään kuitenkin tuoda esille ja erilaisissa tapahtumissa, niin kuin arkisissa toiminnoissa, asioissa se huomioidaan. Hei, nyt valitettavasti saimme ukaasin, että pitää lopettaa, koska meidän pitää saada nyt paneeli. Eli me sitten otetaan, te ette ehtineet lukemaan, mutta me tallennetaan nämä teidän haasteet. Selvä. Me olemme varmaan ihan tyytyväisiä tähänkin. Kiitoksia. Ja nyt on niin kuin 17 minuuttia aikaa kahville ja kuunnella musiikkia ja sitten palataan